Arvoisa puhemies! Pääministeri Vanhasen johtama hallitus kärsii supersankarisyndroomasta. Milloin on hallitus viemässä sotilaallisen kriisinhallinnan nimissä suomalaisia sotaa käyvään maahan? Milloin törsätään rahaa holtittomaan maahanmuuttoon? Ja milloin ollaan lompakko auki pelastamassa Baltian maita? Islantia tai Kreikkaa heidän kasinopelien tai suoranaisen valehtelun suosta. Hallitus on myöntämässä 1,6 miljardin lainan Kreikalle ja perustelee lainanantoa myös tuottavalla bisneksellä, niin kuin pääministeri Vanhanen taannoin lausui. Saadaan kuulemma hyvällä korolla rahat takaisin. Millä luulette Kreikan maksavan nämä epäilemättä vielä moninkertaiseksi kohoavat lainansa? Oliveillako, tupakallako, sitruunoillako? Nämäkö ovat Kreikan vakuudet suomalaiselle veronmaksajalle? Ei vakuuta suomalaisia. Suomen on saatava Kreikalta konkreettiset vakuudet lainan vastineeksi. Kreetan saari olisi sopivan suuri, joskin se on Savosta turhan kaukana. Kreikka tulee pikemminkin hieromaan sitruunamehua suomalaisten ja muiden Euroopan maiden veronmaksajien kirveliviin silmiin niin, että nauru voi raikaa hellaan maassa atenalaisten laulun soidessa. Vakaa uskoni on, että EU:ta nöyristelevä Suomi antaa Kreikalle anteeksi kaikki lainat, kun voimattomana havaitsemme, että sinne meni kaiken maailman onassisten ja sorpusketkujen taskuihin nekin vähät rahat, jotka olisi tarvittu suomalaisten toimeentulon turvaamiseen. Perussuomalaisten mielestä Kreikka on itse tämän sopan keittänyt. Itse myös soppansa syököön. Ja sitten muutama kysymys. Missä maassa metsurille maksetaan ulkoilma lisää? Missä maassa maksetaan työntekijöille, että he tulevat ajoissa töihin? Missä maassa ihmiset pääsevät eläkkeelle 50-vuotiaina? Missä maassa virkamiesten naimattomat tyttäret saavat valtiolta taskurahaa ja lukemattomia muita naurettavia etuuksia? Vastaus on, no Kreikassa. Mitä ihmettä tällainen maa ylipäätänsä tekee Euroopan unionissa, jossa pitäisi olla mukaanpääsykriteerit? Ai niin! Mutta unioniinhan kelpaavat kaikki, jotka suostuvat leikkimään samalla hiekkalaatikolla. Syyllisiä tähän sotkuun, huom, ei tarvitse kaukaa etsiä, sillä osa heistä istuu vieläkin tässä salissa. Nämä syylliset ovat niitä edustajia, jotka äänestivät vuonna 1994 Euroopan unioniin liittymisen puolesta. Silloinen pääministeri Esko Aho ja keskustapuolue tiesi tasan tarkkaan, mitä Euroopan unionin liittymisestä seuraa. Luvattiin, että ruoan hinta laskee, ei laskenut. Luvattiin hunajaa ja kultaa. Edes taivas ei ollut rajana sille kaikelle hyvälle, mitä Suomelle Euroopan unionin jäsenyydestä seuraa. Seuraavan hallituksen pääministeri Paavo Lipponen vei demarien johdolla Suomen perustuslain rimaa hipoon ilmoitusluontoisesti emuun. Nyt me niitämme sitä satoa, jonka Lipponen EU:n ytimeen meno intoilullaan ja Euroopan presidentti haaveillaan kylvi.
Täytyy kummastella istuvan hallituksen arvomaailmaa. Suomessa on 300 000 työtöntä. Nuoristamme joka neljäs on ilman työtä ja tulevaisuutta. Reumasairaala vedettiin konkurssiin ja sairaat lapset jätettiin oman onnensa nojaan. Ruokajonot pitenevät päivä päivältä, eriarvoisuus kasvaa ja Suomen kansalaisilla on paha olla. Ja mitä tekee Suomen heikkojen ja sorrettujen vainoja hallitus? Selittelee yhtenä päivänä, ettei valtiolta löydy 2 miljoonaa euroa Heinolan reumasairaalalle. Mutta sitten meillä onkin toisena päivänä varaa ottaa yli 1,5 miljardia euroa lainaa asiansa itse sotkeneen Kreikan talouden pelastamiseen. Kaikki tämä tapahtuu Kataisen ja Vanhasen luvattua rahaa suomalaisen veronmaksajan piikiltä. Siellä suomalaisen eläkeläisen, työttömän, invaliidin, yksinhuoltajan ja veteraanin taskulla onkin niin kätevää käydä ottamassa reilut 300 euroa. Sen verran jokainen meistä tästä lainasta maksaa. Kaiken huipuksi meidän veronmaksajien taskulla käyntiä perustellaan sillä, että muutoin koko Euroopan talous uhkaa kaatua, ja tämä on olevinaan se parempi vaihtoehto. Asia on vaan niin, että paras vaihtoehto on hajottaa koko hyvävelin-verkoston saastuttama Euroopan unioni. Antaa unionin kaatua. Ministeri Katainen, te tulette tänne saliin joka päivä vaatimaan vastuullista talouspolitiikkaa suomalaisilta poliitikoilta, mutta ette vaadi sitä EU-kavereiltanne. Mitä me sanomme lähitulevaisuudessa lastenlapsillemme, kun he kysyvät, miksi heidän pitää maksaa Euroopan unionin ja sen jäsenmaiden vastuuttoman taloudenpidon ja suoranaisen valehtelun kustannukset? Miksi te ette Brysselin kabineteissa liikkuessanne lyöneet nyrkkiä pöytään ja vaatineet EU:ta korjaamaan tapansa? Miksi Euroopan unionin kirjanpitäjät joutuvat vuodesta toiseen antamaan negatiivisia lausuntoja EU:n rahan käytöstä? Miksi te seurasitte tuppisuina Kreikan valehtelua, vaikka kaikki tiesivät jo vuonna 2004, millä kyseenalaisilla kepulikonsteilla Kreikka euroon liittyi? Kreikka antaa nyt kasvot koko Euroopan unionille ja sen taloutta koskevalle hälleväli-mentaliteetille. Kurkuista ja tomaateista, mummonmökin jätevesistä puhumattakaan, jaksetaan kyllä tehdä millin tarkkoja direktiivejä, mutta kun on kyse miljardeista, niillä sytytellään sikareita. Ja te, ja pääministeri Vanhanen ja valtioministeri Katainen, olette siunanneet tämän menon jatkumisen hävitöntä. Tällaisen liittovaltion, kun te todella haluatte Suomen ottavan osaa. Ministeri Katainen, sanotte olevanne vihainen Kreikalle. Ette te kovin vihainen voi olla, kun kuitenkin lupaatte Suomen kansan maksavan kreikkalaisten töppäilyt ja olette nyt tuoneet tähän saliin paperin, jolla kehotatte meitä hyväksyvän neuvottelemanne laskun. Perussuomalaiset sanovat, ei käy. Hyvä Suomen kansa, tämä tilanne Kreikan kanssa on nyt sama kuin naapurisi ottaisi kännykällään pikavippejä omiin nimiinsä, mutta ohjaisi laskut sinulle ja muille naapureilleen. Kuinka moni suomalainen suostuisi tällaiseen? Ei yksikään. Mutta arvatkaapa mitä. EU:ssa tämä on näköjään mahdollista.
Yksi sotkee asiansa ja kaikkia rangaistaan. Ollaan sitä nyt niin kollektiivisia. Arvoisa puhemies, perussuomalaiset vastustavat jyrkästi Kreikan ja sitä seuraavien maiden tukemista suomalaisen veronmaksajan varoilla. Me emme tule missään olosuhteessa kannattamaan sellaista Euroopan laajuista tukipolitiikkaa, joka on suunnattu suomalaisia veronmaksajia vastaan. Ne niin sanotut hyvät lainadiilit ja niiden seuraukset nähtiin jo 1990-luvun alussa. Ministeri Katainen, ettekö ole oppineet historiasta mitään? Me perussuomalaiset olemme arvostelleet hallituksen löysää maahanmuuttopolitiikkaa ja kritisoineet EU:ta alusta lähtien. Kuten huomaatte, oikeassa olemme olleet. Vieläkään ei aio istuva hallitus parantaa tapojaan, vaan haluaa edelleen pelastaa koko maailman. Nyt on mennyt suositeltu. Nyt on korkea aika hallituksen tehdä parannus EU-nuoleskelussa ja lopettaa nämä miljardiluokan eurohölmöilyt. Ja arvoisa puhemies, ihan pieni hetki. Hallituspuolueiden edustajat, tämä voi tulla teille järkytyksenä, mutta kylmä totuus on, ettei Suomi pysty koko maailmaa pelastamaan. Te ette pysty pelastamaan Kreikkaa. Miten pystyisittekään, kun oma kansakin on jäänyt tältä hallitukselta heitteille? Kiitoksia.